Tervehdys ihmiset, olisi tosiaan Vahnamo täällä ja nyt olisi tarkoitus tehdä tällainen aihevideo. YouTube on aina ollut ja tulee aina olemaan sellainen paikka, missä monet videoblogaajat saa tehtyä helposti useamman minuutin mittaisen videon, joka tarjoaa katsojalle kuitenkin vain yhden kämäsen mielipiteen ja pohjattoman paskaa argumentointia. Joka tapauksessa, koska YouTube on sosiaalisen median palvelu, on jokaisella oikeus siellä mielipiteensä ilmaista ja tulla kuulluksi. Ja samalla tavalla se pätee myös videovastauksiin, ja tämä on yksi sellainen. YouTube-käyttäjä Nelli Lindén teki videon, jossa kertoi asioista, jotka ärsyttää koulussa. Tässä esitettiin pari kysymystä, johon mä voisin parhaani mukaan koittaa vastata ja koittaa näitä argumentteja vähän kumota. Ihan ensinnäkin se asia, minkä sä mainitsit siitä, että tunnilla ei kirjoiteta paljoa, vaikka oikeasti kirjoitetaan, on sellainen asia, mistä on tosi turha valittaa, koska ensinnäkin muistiinpanojen kirjoittaminen ei ole pakollista. Kukaan ei todennäköisesti vahdi sua siellä sun selkästä takana, että kirjoitatko sä niitä. Ja jos vahtii, niin mä en usko, että on tosi suuri vaiva kirjoittaa niitä ylös. Ja mikäli sä haluat niin opiskella, että sä et niitä kirjoita, niin siitä vaan. Mutta siis niitä ei kiusalla ole niitä asioita ja kirjaimia siinä paljon peräkkäin, vaan sen takia, että kaikki sisältö, mitä sun tarvitsee oppia, tulee kirjoitettua ylös, että sä osaat ne kokeessa. Eli siis sen takia siitä on erittäin turhaa ja myöskin vähän tyhmää valittaa. Että se oli vähän sellainen, että tuliko siinä edes mietittyä sitä, että minkä takia. Miksi suoraan kysyä ja kyseenalaistaa, kun voi ensin omassa pienessä pääkopassaan miettiä sen asian. Ja se on varmasti jossain vaiheessa opintoja perusteltu, miksi asioita kirjoitetaan ylös. Sitten seuraava asia oli semmoinen kuin isoekoiset oppilaat. Jos sä et itse ole osallinen tähän paskasakkiin, niin mä vaan haluaisin miettiä, että millä tavalla se asia liikuttaa sua. Miten ne häiritsevät sua tai miten ne tekee sun elämästä helvettiä. Tai siis oletan, että tekevät, että sä mainitset niistä videolla yhtenä asiana, joka koulunkäynnissä ärsyttää. Tietenkin jokaisella on oikeus hyvään opiskeluilmapiiriin, mutta aina on näitä isoekoisia oppilaita, jotka todellisuudessa voi olla vähän vilkkaampia, tylsistyneempiä tai niillä voi olla tämmöisiä häirikköominaisuuksia. Ja sen takia ne ei välttämättä pysty yhtä intensiivisesti ja täydellisesti keskittymään siihen opiskeluun kuin sinä. Ja näillä saattaa myöskin välillä olla sellainen asia kuin viihteentaju ja tämmöinen sellainen tietynlainen rento suhtautuminen. Että ne ei ajattele asiaa liian vakavasti ja ne eivät ole liian vakavia ihmisiä ja ne ei koe, että niiden täytyisi olla koko ajan täysin hiljaa. Jokaisella on oikeus mielipiteeseen ja jokaisella on oikeus saada asiat kuulluksi ja käytyä läpi. Ja tietysti mä tiedän tämän asian, koska mä olen aina ollut sellaisilla luokilla, joka ikisessä koulussa, missä mä olen ollut, missä on tällaisia oppilaita, jotka uikuttavat ja valittavat siitä, miten pitkiä tunnit on. Ja ei siinä mitään, mutta se mikä tästä argumentista sulla tekee invalidin on se, että se on kaksinaismoralistinen. Ensinnäkin sä mainitset, että se on sellainen asia, mihin sä välillä itsekin osallistut, ja toiseksikin sun seuraava asiasi sitten liittyy hyvin vahvasti siihen. Siitä päästäänkin sitten siihen seuraavaan, eli tunnilta aikaisemmin pääsyyn. Sä puhuit siinä siitä, että sua ihmetyttää minkä takia, jos oikein kauniisti pyytää, ei voi päästä sitä 5 minuuttia aikaisemmin, että ehtisi bussiin. Ja siihen yksinkertaisesti syy on se, että opettajat eivät määritä tuntien pituutta, vaan niiden opettajien esimies eli koulun rehtori. Ja mikäli opettaja päästää oppilaita tunnilta aikaisemmin tai päästää oppilaita aikaisemmin kotiin, niin se on virkavirhe ihan suoranaisesti. Ja se on syy, miksi oppilaita ei pitäisi päästää aikaisemmin, vaikka tietysti sangen mukavaa olisikin päästä esimerkiksi perjantaina puoli tuntia aikaisemmin viettämään viikonloppua ja pääsisi vähän aikaisemmalla bussillakin kotiin, mutta
Se, että sä mainitsit siitä, että ihmiset etsis bussia näin, niin kyllä mä vähän veikkaan, että se on ihan susta kiinni, että sä aikataulutat asiat oikein ja priorisoit asiat oikein, että sä ehdit sinne bussiin, eikä sun tarvitse jäädä välttämättä sinne kouluun sen enempää kuitenkaan notkumaankaan, vaikka sä pääsitkin silloin, milloin on tarkoitus. Sitten sä puhuit näistä opettajien lemmikkioppilaista, lemmikkioppilaista, koska todellisuus on se, että niitä ei ole. Mä en ole koskaan törmännyt semmoisen tapauksen, että niitä olisi. Tietysti on näitä lellikkioppilaita, mutta lellikkioppilaita. Elikkä siis sellaisia oppilaita, joilla on todennäköisesti ihan syystäkin hyvät välit opettajaan, jotka oikeasti tekee sitä työtä niin ahkerasti, että on ihan ymmärrettävää, että opettajat on myönteisimpiä ja myönteisempiä niitä kohtaan kuin juuri sinua. Ja etenkin jos sä vielä valitat tällaista asiasta. Mä uskoisin nimittäin, että kukaan ei joudu siihen lemmikkioppilaan asemaan ihan syyttä, vaan se on aina ihan ansaittua, koska opettajilla on määrä ja velvollisuus olla puolueettomia opetuksen suhteen. Ja tuossa kun sä vertasit vessaan pääsyesimerkkiä, niin ensinnäkin argumentin invalidisoi se, että opettajilla on velvollisuus päästää oppilas vessaan oppitunnin aikana, mutta tällöin se on oppilaan oma häpeä, jos tämä ei opi sitä, mitä tunnilla on tarkoitus oppia. Ja se, että sun vertaus oli vähän invalidi sinänsä, että sä vertasit siinä tyttöä, jolla on menkat, ja sellaista kyllästynyttä häirikköpoikaa, miten mä nyt tämän asian käsitin. Ja mä en koe, että näiden vessaan pääsy on verrattavissa sinänsä, että ne eivät edelleenkään ole arvoltaan sen tavoitteen kannalta samalla tasolla. Ja tässä täytyy osata niin kuin priorisoida se, että kumpi on niin kuin aiheellisempi päästä sinne vessaan kesken sen tunnin. Koska jos se syy sinne vessaan pääsyyn on se, että on vaan vaikka kusieltä, niin se ei vielä ihan riitä, koska kuitenkin tuntien välissä on tauot ja silloin ehtii kyllä hyvin. Mutta jos sulla on vaikka verenvuotoa näin ilmaistuna, niin silloin se vessaan pääsy on pikkasen aiheellisempi asia. Että sen takia toi vertaus ei ollut kovin miten se nyt ilmaisisi? Sopiva. Mutta joo, eipä mulla tässä sen enempää. Jatka ihmeessä videoiden tekoa, mutta ennen kuin teet videota, niin mieti asiat huolella loppuun saakka. Mä en sanoisi, että tää video on täydellinen, mä en ole kenellekään esimerkki, nämä ovat mun mielipiteitäni. Mä en ole laukomassa täällä totuuksia. Mä en ole mikään ylin jumala, joka määrittää nämä, mutta mä halusin vaan tehdä vastausvideon. Ja mä näin tämän videon aiheelliseksi myös sen kannalta, että sulla ei paljon ole seuraajakuntaa vielä. Ja on hyvä ottaa esille pienempiäkin tubettajia välillä tällaisen tekniikan kautta. Mutta kaikille, jotka tämän videon katsovat, niin käykää ihmeessä katsomassa tämä alkuperäinen videon lataaja. Kaikki linkit löytyy descriptionista, ja tämän ei ole tarkoitus olla millään tavalla loukkaus videon alkuperäistä tekijää kohtaan, vaan pelkkä vastausvideo. Ja kiitos myös sulle, että teit sen videon, että siitä saa keskustelua liikkeelle, ja olisi mukavaa, jos keskustelu jatkuisi vaan kommenteissa. Kiitos kaikille, mä olin Vahlinaama, minä nähdään seuraavassa videossa, se olisi moi!